I just bought a new whip. Spend a couple thousand just to cruise it. Shawty said she love me, but I swear she'll never prove it. I never tell her, but I put it in the music. Well, that's okay. All I wanna do is make the best of my whole day. Thank the Lord up above, get the cream on the side, make you laugh to no end. That's the stuff that I love. Jees, moro arvon kanssa harrastajat. Niin kuin näkyy, niin meillä on aika siisti homma tänään täällä työn alla. Meillä on kakkoskoreinen golfi ja siihen laitetaan PC Racingin alusta. Ja pitää vielä erikseen kiittää Toni Mordi ja PC Racing Fitä, että meillä on tää PC Racingin DS-setti tässä, joka laitetaan tuonne. Ja kuten näkyy, niin me ei olla täällä 200 tai 300, vaan meitä on oikeasti tässä vähän useampi tyyppi meidän apuna. Jes, eli jätkät tuli tänne viikonlopuksi, starttailtiin eilen viikonloppuun vähän JJ's PP-kuulta ja kyseessä on meidän niin sanottu hefekööri, eli luottomiehet, on se sitten tapahtumaa tai kakkiksi alusta-asennus, niin näihin jätkiin voi luottaa, ne tulee paikalle ja homma hoituu. Ja mennään nyt sitten kattoo, että mihin päästään PC-alustan kanssa ja saadaanko kakkis rullaamaan. Todellakin. Eli katsotaan, kun kundit on sellaisia, jotka on harrastanut volkkareita ja mitä tahansa muitakin autoja ja madaltamista aika pitkään, niin kuin mekin, niin katsotaan, kun saadaan tolpat talleen, että millaiseen fittiin ja stanseen saadaan kakkoskoppaneet tiputettua. Toivottavasti se on tänään rullaava. Vaihdellaan BC-alustaa. Hieno. Se ei tullut selväksi tässä aikaisemmin. Hyvä, että joo. Tehdäänkö ensin sitä lisätilaa tänne? Se kipinöivä työtä. Täällä on tää sisällökarisonta. Tämmönen niinku Aaperin niemäävä peltin lärpäke, mikä pistää vähän hanttiin. Johtuu varmaan siitä, että mä vaan niin kädet. Pitäisikö ne tehdä nyt? Ennen kuin laittaa tolpat paikalle, niin laittaa se. Tehdä se HH-työ. Mä ajattelin, että voisi tieltä tästä. Se oli siinä pyörimässä. Tää on vaan tämmönen. Tynnyrin päälle. Sieltä läks crusty old piece of scheisse. Oho. Hups. Onko tässä joku? Joo. Tässä Eikö siinä oli tuo mutteri juttu? Mikä? Sehän tuli pois näistä. Tuosta vekeä. Montako kertaa mekin on tähän Ootko, tehnyt se niin mä meinasin Apo just kysyä sulta, että monta kertaa oot vaihtanut kakkiksen alustassa. On me tässä samantyyppisiä alustoja on vaihtanut montakin ja joka kerta me on tehnyt tähän tänne erikoistuja ja joka kerta me on hävittänyt sen jälkeen. Nyt me ei enää vaiha ikinä. Älä nyt. Ja taas vaiha. Se olisi hyvä. Niin. Voidaan demonstroida tää. Mä en tiedä, pitäisikö täällä ehkä tehdäkin jotain. Hölökyti. Tarvitsi lisäkäsiä. Mä en ikinä uskonut. Noin. Autonen näin innokkaasti raskaa. Tuntuu olevan sen verran kokkei tekemässä alustaremppaa, että mä luulen, että mä siirryn ja meillä on tuolla sisällä ollut mun S2-tonnis-projektista jääneet Pridein prossit ja niihin on tullut kiskot kans nyt, niin mä tässä kun jätkät jumppaa alustaa, niin vaihtelen noin jakkarat tonne hyttiin kiinni.
vittu mä laittaa tänne väliin näitä. Hei. Kui helppo se on sinne laittaa? Vai mitä, Jesse? Onko se reikä siellä? Onks siellä reikä? Mä tuun vähän ottaa. Pultti se. Joo. Tää 7,8 millin pultti. Pride, Japan. Vittua. Helpottaisiko, jos sitä nostais pois siitä niinku huulilta tätä? En mä usko, että se... Kunhan tossa niinku ihan tilaa, kyllä toi niinku tohon menee, mut se... Ei Onko lähde. se paskan pultti? Ei. Näytä sitä kärkeä. Se... Hollil on. Challenge. Tuuks sä Rodi näyttää? Onpa outoa, koska Tuli nyt tällä jälkiviisana mieleen, että siihen olisi voinut ostaa semmosen pultin, missä on 6 kulmaa. Tästä ei tuu sellainen niinku... Joo, tää ei ole semmonen ihanteellinen. Ei. Kaikki menee niinku putkeen. Sanotaan niinku yli puolet tästä ajasta meni siihen, kun ihmiset miettii, että mikä menee mihinkin ja miksei toimi. Joo. Vittu ennenkin. Sit vaan pitää semmoista... Kohta. Nyt mennään. Nenäkarvoja. Eli tässä pussissa on niihin. Se tuli nyt siihen. Onhan toki siis se, että meidän... Dikki siihen ja sit yli ottaa siitä jonkun härkin. Ai toi? Toi on kyllä niin törkeä tuo. Tähänkin katsotaan varmaan kuvaa. Ei vittu, onks tää joku niinku kiinteämpi osa tää valla? Jonne, mikä tää on? En mä puhu volkkarissa. Kato! Säädettävä yläpää. Herranen aika. Tästähän me oltais saatu jo ihan megakulma tähän aikaisin. Mikä vittu tämä on? Professional installation. Noniin, paljon paremman näköinen tulikin muuten. Hyvä pojat. Noniin, vedä siihen. Onks sä valmis? Väkivaltainen kiristys. Kade, viimeinen. Hattu päällä. Tosta pieni sormet tarjolla, kun pitää niinku kiristää. Very good, very professional. That fitment is whack. Noniin, niin kuin näkyy, niin alusta saatiin paikalle Ja Hefet ei oo enää täällä. ja Hefet ei ole enää täällä. Eli meillä tuli tällainen niin kuin aika lailla suoritus tuosta alusta asentamisesta, niin yhtäkkiä huomattiin, että kello oli paljon ja kaikki väsähti ja sitten lähdettiin saunomaan. Mutta tosiaan alusta saatiin paikalle ja alustas riitti säätövarat, mutta autossa ei niinkään. Eli perinteinen volkkari-ongelma tuli vastaan, että tukivarret edestä makaa kiinni korissa ja samoin taka-akseli makaa myös kiinni korissa. Eli tän alemmas me ei tätä nyt saatu. Ja oikeastaan sit varmaan seuraavat stepit, mitä joudutaan tekemään, eli niinku autoon muutoksia, notsei tai kelkkojen nostoi, niin Jep. me varmaan jäädään odottaa sitä, että me saadaan tähän pandemi, koska
sit me nähdään. Me on nyt kuvista hiukan katsottu, että on kylkipokkauksen kanssa, että miten pandemi suunnilleen menee. Mutta sit näkee tarkemmin, että mihin tän saa myös tällä rengastuksella asettumaan. Niin se saa varmaan nyt odotella sit korisarjaa toistaiseksi näin. Kyllä. Eli ei lähetä silppua autoa sen enempää vielä. Mutta tietyllä tavalla tavoitteeseen kuitenkin päästiin, koska niin kun alusta on paikallaan ja hyvä niin. Ja myös Penkit on paikallaan. Myös penkit on paikallaan. Nyt sinne voi mennä istuu ja fiilistelee, eli Joo. noin. Ja nyt meillä oli tavoitteena myös se, että meillä on rullaava koppa, niin nythän se rullaa. Anna autona kaasua, nyt vedät. Nyt mennään.